Morjesta. Tänään olisi tarkoitus asentaa tämä mun 1.4 kahdeksanpenttiinen Fiat Firen kansi mun puntossa olevaa 1.4 litraseen alakertaa. Eli mullahan on siellä nyt se 1.2 kansi ja tämä on 1.4, mutta tässä oli vähän ongelmia, niin mä tätä viimeksi vittinyt asentaa ja mä en tiennyt saako tätä ylipäätään asennettua ollenkaan siihen, että saa sen 1.2 ekun pelittää tämän kanssa. Mutta mä nyt selvitin asiaa vähän mittaria sun muuta, niin sen pitäisi saada toimimaan, mutta kohtahan me se nähdään. Eli tänään avataan tai puretaan tämä kans tästä näin, ja huoletaan sitä vähän. Mä päätä poistan kaiken maailman karstoja sun muuta, ja ehkä vähän parantaa virtausta ja sun muuta, ja sitten mennään asennushommiin. Mutta joo, tähän tulee alkuun nyt vielä pätkä, että miten mä tästä poistin katkenneita näitä pinnapuutteja tästä pakosarjasta. Oli jollakin ollut kiire saada tuo pakosarja, missä on katti irti, niin otin näitä puutteja tätä katkennut. Pakko myöntää, että en olisi kyllä uskonut, miten helposti lähi tommonen syvällä oleva pakosarjan pultti irti kannesta näin hitsaamalla vaan. Elikkä tässä meni, no tässä nyt muutama pulttiko tässä oli. Tää oli joku ollut poikki täällä näin, eli mä ostin tän moottorin käytettynä. Ja jollakin oli vissiin pikkasen kiire saada pakosarja irti, koska siinä pakosarjassa on katti tässä tapauksessa. Niin. Tää oli kovin mennyt poikki näitä pinnapultteja. Tuo oli nyt kaikista pahin tuo ensimmäinen. Mä sitä lähdin ihan huvikseen kokeilemaan, että jos se ei onnistu, niin sitten vaan puraa pois. Ja sun muuta, mutta mä sainkin sen pois. Nämä nyt ei onneksi ole ihan niin paha kuin tuo äskenen. Se oli tosta vielä niinku pikkusen syvemmällä tuo pultti. Mä ajattelin, että ei sitä kyllä hitsiä enää saa, mutta kyllä se vaan lähti. Aika jännä homma. Mutta näköjään kannattaa sitä kokeilla tuo hitsiä. Vaikka näyttääkin mahdottomalta tapaukselta, niin kyllähän sieltä vaan lähti. Noin vaan. Yllättävän helposti nuo lähti. Ekalla kerralla kaikki. Jatketaan. Nappasin nuo venttiilit tuosta irti. Joo, nämä on niinku aika pahan näköiset ainakin niinku omasta mielestä. Varsinkin tämä imu, eli täällä on ihan järkyttävät tommoset niinku pykälät täällä näin. En mä tiedä näkyykö sinne hyvin, mutta tai ainakin niin kuin silmällä, niin tuo on kyllä niin kuin aika järkyttävän näköinen. Tämä imupuoli on muuten hyvän kokoinen, mutta tämä, tuo venttiin lähellä oleva osuus on aika niin kuin raju omasta mielestä. Mä veikkaan, että tästä saa aika paljon lisää tehoa, kun siis pakkohan noihin on koske. Mä ajattelin, että voidaan voisi jättää vaan tekemättä, mutta eihän sitä tämmöiseksi voi jättää. Siis kattokaa nyt, ei tämmöiseksi voi jättää. Tuo blokkauta virtausta niin älyttömästi jo. Sitten tämä pako, tämä on niin ummes, että ei tästä oikein niinku tiedä, että minkä kokoinen tämä on. No sen mä osaan sanoa, että ei tää hyvä ole. Tai niin kuin on tämä parempi kuin tuo imu, mutta tämä on jotenkin ahistavan näköinen. Ja tässä on aika niin kuin raju tämä koko eroakin imu ja pao välillä. Ainakin omasta mielestä. Mutta joo, pitää nyt katsoa, kun tuolta ottaa nuo kaikki karstat pois, että
miten pahan näköinen tuo sitten on. Siis tuo on niin törkeen pikkuinen, että ei tunnetaan nähdä edes. Joo. Mulla on paljon isompi pakoa kyllä siinä, mitä mä oon vähän parannellut siinä 1.2. Mutta tää imu ehkä on jopa huonompi siinä. Kun mä tuon tuosta parantelen, niin tuosta saa tosi hyvän kyllä tehtyä ainakin omasta mielestä. No niin, nyt tästä niinku saa jotain selvää. Joku se oli niinku tällainen aluksi, niin eihän tästä nyt mitään nähnyt, mutta tästä jo näkee jo. Elikkä no kaikki pykälät tuota pitää saada pois. Nyt tää on niinku jo selkeästi niinku paremman näköinen, kun tää sai putsottua. Että ei ole enää tämmönen. Elikkä tässä on niinku ideana semmonen, että me otan sen mahdollisimman jouheva tavallaan niistä meidän virtauksesta. Elikkä ei niinku semmonen, että ei tommosia niinku pykäliä tai tommosia mitään. Ja me halutaan pääasiassa koskee vaan niinku tässä tapauksessa tähän alapuoleen. Elikkä me eetään tää yläpuoli aika niinku, sieltä otetaan vaan tommoset kaikki valuvirheet sun muuta pois. Ja keskitytään tähän, niin kuin tähän alapuoleen tässä tapauksessa. Kun tämä kansi on näin päin tässä. Eli niin kuin, jos katsotaan tätä imupuolta, niin täällä on esimerkiksi tämmöinen järkyttävä pykälä, mihinkä meidän on pakko koskea. Eli me otan saa tästä niin kuin smoothi tästä. Eli tähän, ettei tässä ole tuommoista 90 asteen kulmaa, niin kuin mikä tässä on. Tuommoinen on erittäin huono virtauksen kannalta. Eli me tehdään tuohonkin pyöristys. Lähestulkoon tänne venttiiliin asti jo. No tossa näkyykin tommonen tummempi raja, niin siihen asti tehdään semmonen pyöristys sitten. Ettei jää siihen semmoista hirveätä pyörekohtaa virtaukselle sitten.
No niin, täällä alkaa sulla valmista. Tai no, valmista ja valmista, mutta tota, on tää nyt huomattavasti paremman näköinen kuin mitä tää oli. Kun siihen lähtökohtaan vertaa, niin. Ja tosiaan nuo kohisti nuo kanavat noilla tiivisteillä. Niin tosiaan nää on nyt ihan täällä kohillaan. Nää nyt huomattavasti kookkaammat nää kanavat nytte. Siis näissä on tää imukanava. Elikkä täällä tämä on huomattavasti parempi kuin siinä 1-2 kannessa. Mutta tää pako on lähestulkoon sama. Tää on pikkasen parempi. Ei nyt oo niinku älytöntä eroa. Pikkasen on parempi tässä näin. Elikkä tää 1/4 kansi, mä sanoisin, että tää on, voi olla jopa parempi kuin Punto 7/5 kansi. Eikä tää on selkeästi parempi kuin se 1/2 60 heppasen moottorin kansi. Ja tää, mä väikkaan, että tää ei voi olla parempi kuin se 7/5 heppasen Puntojen kansi. Tai no tässä nyt joku 80 heppaa pitäisi olla, mutta tämä on 1.4. Mutta tota, mä veikkaan, että tässä olisi enemmän potentiaalia kuin siinä NS-parhaassa Punto 7/5 kannessa. Mutta joo, sitten pitäisi nuo venttiilit tuosta läpätä tänne. Mulla on tässä tämmönen työkalu sitä varten. Tuolla on helppo tehdä. No niin, nyt tois no venttiilit läpätty. Ei nyt ihan täveinen tullut, mutta en ton enempää nyt jaksanut tehdä, että kun tää kumminkin ihan toimiva kansi oli, niin tota jaksa tehdä ihan hirveästi nyt panostaa tällä kertaa. Mutta juu. Katsotaan kanavia vähän vielä, niin mä sitten pistän nuo venttiilit tälle kiinni. Tää näkyy nyt tuo pako. No ihan ok. Vähän on karkiahkot, mutta mä en jaksa ton paremmin nyt tehdä tällä kertaa. Ja tuota, mitä me katsottiinkin jo, tämä imupuoli. Tuommoista. Mutta joo, laitetaan sitten seuraavaksi nuo venttiilit tonne ja kasataan muutenkin tätä kantaa.
No niin, ja nyt se olisi kasassa. Jes. Pitää tuohon hakea noita pinnapultteja. Tai mä menen nyt purkaa tota sitä punaista puntosta, se 1/2 kannen, ja otan siitä sitten noita kaikkia, mitä mä tartteen, ja mullahan siellä on se lähestulkous tuo kiristi, niin mä sen laitan tänne, ja sitten tässä on erilainen tämä termostaatti, niin mä otan siitä sen termostaatinkin sitten. Sitten menee tänne ihan samalla lailla heittämällä. Sieltä näkyy. Siinä oli tuo pakopuoli. Aika hyvä tuli. Täällä on tämä imupuoli. Tämä imupuoli kyllä niinku on ihan järkyttävän kokoinen, kun vertaa siihen toiseen kanteen. Tuo on huomattavasti isompi. Johan tässä isommat nämä venttiikki. Mut mitä kissa? Mitä? Mitä sä valitat siellä? Eikä Joni vaan kuvaa taas videota tälle. Voi voi voi. Niin, mitä? Onko nälkä? Pitäisikö saada ruokaa? Joo. Hyvä. Niin, mitäs mun seitsemässä? Niin, että tosiaan totta kai sisään on aina hankalampi päästä kuin ulos. Niin sen takia pitää olla vähän isompi aukokin täällä tää sisäänmenopuolella kuin täällä pakopuolella. Ja niinhän nää venttiilikki on justi, että tää imuventtiili on paljon isompi kuin pakoventtiili. Elikkä vaikeasti sisään, mutta helposti ulos. Joo, mä nyt menen purkaa sitä punaista autoa, niin haetaan tähän ne jokunen osa ja lyhyen tämän nippu. Seuraavassa videossa.